Ja oikein ihanaa aamua täältä. Ihana aamu radiosta sinulle, ihanaiseni. Kaunis aamu tänään tässä ihanassa Helsingin kaupungissa. Lämpötila kiikkuu noin -2 ja +2 asteen välillä. Onpa oikein ihana herätä sun kanssasi tällaiseen keväiseen ihanaan aamuun. Ja vielä kerran oikein ihanaa huomenta just sulle. Sun hymysi näyttää loistavan ihanan valkeana. Ja tiesitkö muuten, että Flexodent hammastahna estää tummentumat ja pitää hampaasi terveinä? Älä turhaan peilaile, hyvältä sä näytät. Pidetään huulet hymyssä ja hyvä fiilis yllä. Oh, yes, trees of the city. Ja se oli John Springsteen, Streets of the City. Mahtava biisi, muistaaksä vielä viime kesänä. Ja kylläpäs maailmalla on ollut tänään taas oikein ihanan tapahtumarikas meininki. Mutta onneksi mitään hirveän kamalaa ei ole päässyt tapahtumaan, ettei tällainen ihana keväinen päivä menisi ihan mönkään. Mut hei, tää seuraavakin biisi, se saa mut aina hyvälle tuulelle. Toivottavasti myös sut. No niin, näytätpä sä todella tyrmäävän kaunilta tänään. Mutta tiesitkö muuten, että voisit näyttää vielä kauniimmalta, jos käyttäisit Flash Flex-maskaraa? Se saa sun ripset näyttämään 1004 kertaa pidemmiltä. Löydät sen lähimmästä B-Marketista. Mutta totta kai siis... No niin, on se aikakin jo lähteä töihin. Kello rupeaa olla jo sen verran ja tukka siististi nutturalla, mut hei, oot sä yhtään miettinyt, että sä voisit jää kotiin ja vietä rokulipäivä, älä lähde duuniin, älä jätä mua tänne, yksin ei mulkku tää radio, tää enää nappulat, en mä kestä. Hei, mulla onkin ollut sua ikävä. Eiköhän käydä hommiin.